Onko sinulla jonkunlainen tietty tapa tehdä työtä, kun lähdet kirjoittamaan? Ja onko se kirjoittaminen yleensä vaikeaa, että joudutko pitkään pohtimaan ja miettimään vai syntyykö teksti helposti? Pannaanko kynät riviin pöydällä järjestykseen vai millä tavalla se? Ei sitä kyllä kynällä nykypäivänä. No ei enää. Aloittaminen on aina hirveän hankalaa, niin kuin varmaan useimmilla kirjantekijöillä. Se on aina semmoinen tuskien taivaalla. Mutta sitten kun se aihe on, tai sitten se koko homma on jotenkin tuolla päässä riittävästi muhinut, niin kyllä se sitten aika nopeata touhua on. Nopeasti syntyy, mutta kyllä se sinne yön puolelle aika usein menee. Kirjantekijät kirjoittaa hirveän eri lailla ilmeisesti, että jotkut lähtee aamulla, kun ne herää, ne rupeaa tekemään töitä ja mulla taitaa olla semmoinen, että mä pääsen 10 jälkeen illalla vasta jollain tavalla vauhtiin. Sitten se voi olla työn jää väliin. Useinhan tämän tyyppiset teokset, mitä mä oon tehnyt, nämä liittokirjat ja muut, niin siinä on niin kuin aika selkeä tuo aihepiiri nimenomaan silloin, kun näytöskirjoja tehdään, taikka sitten on tuommoisia suurteoksia, joita mä olen ollut toimittamassa ja kirjoittamassa myöskin sekä yleisesti luontoon liittyen että liittuihin, niin siinä kuitenkin semmoinen se kompositio tai sisällys muu, niin se syntyy aika usein ryhmätyön tuloksena useamman hengen porukassa ja mä erittäin mielelläni myöskin teen töitä yhdessä muiden kanssa. Se kirjoittaminen tietysti sinällään useimmiten on aika yksinäistä puuhaa, mutta se suunnittelupuoli ja rakentaminen, niin se on aika tärkeää, että siinä saa niin palautteet heti ja se tapahtuu kyllä keskustelemalla. Kyllä mä liputan yhteistyön puolesta tässä asiassa erittäin paljon. Muistaakseni sä olet ollut mukana myös tässä lintujen ja yleensäkin lajien niin suomenkielisiä nimien antamisessa. Kerrotko vähän siitä prosessista, millaista se on? Joo, mä oon ollut sekä lintujen että nisäkkäiden osalta maailman lajiston nimeämisessä mukana. Se voi monesta tuntua siltä, että tarviiko niille kaikille suomenkielisiä nimiä olla, mutta se pääasiallinen tarve sinne tulee aika pitkälle näiden television luontosarjojen kautta, koska siellä halutaan tietysti käyttää ihan oikein suomen kieltä ja sitten myöskin erilaisten eksoottisten kirjojen kääntäjien kautta. Mitä mieltä sä oot tästä, että pitäisikö lintuja ruokkia talven aikana vai ei? Ja pitäisikö se yleensä olla sallittua vai ei? Eihän niitä pidä ruokkia, mitä pakkoa siihen ei tietenkään ole. Ja nyt silloin kun oli tämä lintuinfluenssa, niin aika moni siinä pelkäs sitten lintujen ruokkimista ja lopetti lintujen ruokkimisia. Tällöin monet taloyhtiötkin teki tämän päätöksen. No, sillä lintuinfluenssalla ja varuslinnulla, pikkulinnulla ja linturalla ei ole mitään tekemistä toistensa kanssa. Sikäli, että se lintuinfluenssa on nimenomaan vesilintujen ja kanalintujen levittämä. Oli, että tämä hysteria tai pelko ruokkimisesta niin oli täysin aiheeton. Mustalintulaudan pitäminen siinä pääsee näkemään tämän meidän talvisen lajistomme tiaiset, punatulkun, keltasirmu, jos on viljaa, mitä siinä nyt sitten käy, urpiaisia, varpusia, viherpeippoja. Jopa punarintakin käy tuossa. No joskus sekin käy ja keväällä saattaa sitten käydä jotain jo vähän muuttolintujakin peippoja silloin kun ne on tulevat. Ja silloin pääsee näkemään niitä siinä lähellä ikkunan takana. Musta se on pelkästään positiivinen asia